tavallaan silloin, kun se kilautuu. Sen pitäisi ehkä joku, joka pitää sitä koko ajan kädessään ja ihan mahdollista tukea hänen mainostamassa. Kyllä. Toi on ihan hyvä. Sointupuoli. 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 Se on soittaa. Tähän on jotain neuvoa. Tää on kyllä tätä näkyy paremmin, jos on liian kirkas tämä näkökulman osa, edetäänkö laseja täällä vähän tummin. Miten päin tähän pitäisi olla? Vaikka lähtee sitä tänne. Joo, tähän alkaa mennä. Okei. Ei, kato sinne. Miten päin tähän pitäisi olla? Katsotaan näin. Okei, heittääkää asteikon ja tuonne tota noin. Miten ne menee maaliin? Se on kolmas. Tää on niinku sitä maalia. Kaupungin kunhan on sulkeutunut tenho-houtoon Pohjolan mailla. Siellä lampola kirkkaana kiittää, siellä sunturi pilviä viiltää. Se on sellainen seutu ja sellainen maa, että ei voi kun ottaa. Revon kultaisen taivaan lampuina on, kun on talvia päivään myötä. Kun on kaira taas jalkaisin kulkematon, kun on nietästä nietästä myötä. Eikon jalka kun jättävi merkin, sitä jäljennä ei käsi herkin. Se on sellainen seutu ja sellainen maa, jota ei voi punkottaa. Sävel kerto ei illoita vihtyä, siellä missään tunturit tummat. Koski pauhaa ja korkeen kuuset, ne soittamat sinfoniansani kummat. Sulet joiku on konsertti siellä,
Laki on varmasti kieltä. Se on sellainen seutu ja sellainen.